Luksus Huvudel Tralli EK4 lähtee tästä. 5, 4, 3, 2, 1. Hana! Hyvä lähtö tuli. Mitä puhuu? Hakkas perä, joo. Oh. Joo. Ja sitten vasenta siitä ja sitten viedään oikeaa. Nyt kääntyy vähän enemmän. Kääntyy. Hyvä, hienosti. Oi. Ja vasenta nyt kääntyy täällä enemmän. Kääntyy oikeasti. Hyvä, veto päälle. Ylitte siitä täys. Ja oikeaa viedään siitä. Kääntää lisää. Ja vasen tulee täältä. Noin. Ja sitten katsotaan kääntääkö tästä talolta kääntää. Vasen lisää. Hyvä. Jes, hyvä. Ja oikeaa täältä näin viedään. Ja se on pykälä. Jes, noin. Hyvä. Ja sitten vasenta loivana menee tästä. Ja siitä tiukempi oikea. Hyvä, noin. Ja sitten siitä oikeaa. Noin, hienosti tulee. Hyvä. Ja vasenta. Ja siitä menee vain sinne tuo suoraksi siitä. Hyvä. Ja sitten vasen tiukka täältä päältä. Kääntää. Yes, hyvä. Yes. Ja siitä oivana oikeaa. Ja siinä on yleisö ja kääntää sitten varmaan lisää. Kääntää, pudottaa. Noin, hyvä. Ja sitten viedään täältä näin. Ja loivana menee ylitte. Ja sitten tästä tiukempaa oikeaa. Kääntääkö lisää? Ei. Ja vasen menee siitä. Samanlainen, hyvä, jes. Ja sitten täältä, en näe. Kääntää lisää, veto päälle, hyvä, jes, hyvä. Noin. Ja sitten tulee täältä vasen. Ja menee loivana aukee. Ja kaasu pois ylitte vaan täys. Hyvä. Ja ylitte sekin vielä täys, noin. Ja sitten täältä katsotaan vähän mihinkä menee. Ja kääntää oikea täältä, kääntää, siellä on siima. Noin, hyvä, jes, noin. Ja vasenta, noin, hyvä, ylitte siitä. Ja noin, ja nyt sitten kääntää tästä vähän vasenta, heittää vaan siitä ylittä. Noin, ja vasen tulee täältä. Joo, niin ja sitten, joo, sitten tulee se huomio, tulee kohta täältä. Anna mennä vaan vielä. Nyt tulee se huomio, se on kivi ulkokaarteista, se kiristyy vaan vasen. Tiukka vasen. Käännä vaan sinne, käännä lisää. Veto päälle. Ja toisinpäin, samanlainen verkkaus pois, vaan hyvä. Noin, hyvä, jes. Ja sitten viedään täällä näin loivan oikeaa. Ja nyt sitten katsotaan vähän minkä vie. Yli menee täys, ylä, jes. Ja sitten tiukka oikea täällä, lippusiimaa ohjaa. Kääntää. Ja vasen kääntää siitä niin lisää vielä, noin. Kääntää vielä lisää, hyvä, jes. Ja suoraksi tästä näin, hyvä, jes. Ja sitten se täytyy mennä loivana siitä, noin. Ja sitten vasen tulee täältä, vähän tuolta kyytiä, joo. Sinne vaan, käydä vaan. Ja tiukempi oikea tulee täältä, noin, jes. Ja sitten kääntää tästä näin oikealle, noin. Ja nyt vasenta, nyt kääntää täältä enemmän. Kääntää. Ja seuraava pykälä ylittää vaan täys. Hyvä. Ja sitten vasen tulee täältä tiukempi. Tiukka. Noin, hyvä. Ja sitten ylit tuolta saa täys vaan kaasupohjassa. Hyvä. Noin. Ja sitten viedään täältä näin oikeaa. Katsotaan vähän minkämoinen on. Noin, kääntää lisää. Ja veto päälle. Hyvä, jes. Ja nyt sitten tulee täältä oikea. Noin. Ja kääntää lisää. Noin, hyvä. Ja vasenta, mene, hyvä. Ja sit tiukempi vasen täältä. Tiukka on. Veto päälle, hyvä, jes, hyvä, noin. Ja vasen menee sitten loivana. Menee siitä loivana, noin. Ja sitten risukasan jälkeen oikeaa siitä, noin. Kääntää vaan. Mene. Noin, hyvä. Mene. Ja sitten vasen menee tästä. Ja kääntää lisää, nyt pyytää sinne vähän, noin, hyvä. Noin, ja sitten täällä viedään oikea ja ylittäjä vasen. Noin, hyvä. Tuli hienosti. Ai ja veto päälle. Kaasua. Käännä, jes. Hyvä. Ja sitten viedään oikeaa. Ja sitten tulee, kääntyy täällä nyt. Kääntyy oikeaa täällä. Ei, sori. Ja sitten tästä oikea. Kääntää, hyvä. Ja vasen, nämä voi kiertää. Nämä voi kiertää enemmän tällä yleisöä. Voi kiertääkin, hyvä. Ja sitten on lato siinä, en tiedä mihinkä menee. Mene ylitte vaan siitä, hyvä. Ja sitten kääntää oikealle. Ei voi olla pahaa, mene. Oh, yes, hyvä. Vähän meni huti multa. Ja sitten viedään täältä näin ylitte täys. Ja sitten rauhoitut vähän näin. Ja sitten viedään vasenta tästä. Kääntää enemmän. Kääntää. Hyvä, yes. Ja sitten oikea tulee täältä. Kääntää lisää, noin. Ja oi, hyvä, pyytää. Ja sitten kääntää vähän oikeaa. Ja vasen. Mene, hyvä, jos. Ja
ja suoraksi siitä, kaasu pois, ja kääntää lisää, kääntää, nyt voi viedä, kääntää sinne, hyvä, ja siinä on yleisö ja noin, ja sitten viedään tästä oikeaa, kääntää, vasen tiukka samanlainen, menee hyvä, jes, ja sitten oikea tiukka samanlainen, veto päälle isompi pykälä, noin, ja sitten viedään nyppy suoraan, ja sitten loiva oikea tulee sieltä, noin. Ja sitten jarrulle, noin, ja täältä kääntää vähän lisää. Ja tiukka vasen tästä. Tiukempi on. Noin, hyvä. Ja sitten vielä tästä näin oikeaa. Ja vasen, ja noin, hyvä. Ja sitten vasenta tässä näin, tiukka, kääntää lisää. Ja noin, hyvä. Ja oi, kääntää lisää, kääntää, veto päälle, hana, näin me vedetään! Noin, ja sitten vasenta tässä, kääntää lisää, nyt otetaan vähän rauskana, huone muuttuu. Ja sitten viedään tästä näin, ja nyppy jälkeen vasen, ja menee loivana, menee. Ja sitten viedään loivana oikea tästä näin. Loivana menee, noin, hyvä. Ja siin, ei mitään, nyt sieltä, tästä vaan rauhoitut, noin, hyvä. Ja vasenta lähtee tästä, aukee. Ja kääntää vähän lisää, hyvä. Noin, ja sitten oikea tästä. Noin, ja vasenta, hyvä. Ja sitten vähän oikea, ja nyt kääntää lisää, pyytää siimaa. Ja vasen tiukka. Kääntää lisää. On pikkuisen kääntyviä teitä täällä. Ja sitten tuota niin, ja täytyy mennä loivana, hyvä. Ja nyppy täys. Noin, hyvä. Ei. Hyvä. Varo vähän, sido vähän näin. Ja vasen menee siitä, ylittää, menee. Noin. Ja kääntää lisää, noin. Ja nyt tulee oikea täältä. Noin, hyvä. Paljon maali. Ja tuon kaksi kilsaa enää. Jaksako, kääntää vaan lisää, kääntää, ja vasen menee samallaan tiukka. Kääntää vieläkin, ja kääntää oikea heti siitä, menee loivana, hyvä. Ja vasen, ja sitten loivana jatkuu se, tiukempi vasen tulee täältä. Nyt menee reuhaamiseksi tämä sun touhu. Niin menee vittu niin, on hiljaa nyt ja ajan vaan kuule, täältä joku kaaniolla vai täällä ajetaan. Onko se muuten R-sarjalainen sun kaani? Elosarjalainen on kuule paljon parempi. Onko? On. Onko pytyt pudonnut? Ja sitten vasen, menee loivana. Joo, vasen menee loivana, hyvä. Ja sitten tämä voi kiertää vähän täältä. Noin, hyvä, noin. Ja nyt on huomio, pudottava oikea. Se on yllättävän oikea. Kääntää. Oi, hyvä. Ja vasenta. Loivana menee siitä. Ja kääntää vähän kääntää. Hyvä, menee. Kääntää. Ja vasen. Voi kiertää. Ei mene. Hyvä. Ja tämä kiertää enemmän. Kääntää vain. Kulmaa vain ja kaasua. Noin, hyvä. Noin. Ja sitten viedään tästä näin. Kääntää tiukempi. Noin, veto päälle. Ja joo, hyvä. Ja maali ennakkotuloa siitä. Noin. Ja menee maaliin täys! Yes! Niin mä sanon, että oot vetomies. Näetkö, kun mä puristelin tätä tiekirjaa? Kyllä mä kuulen nautiin. Niin kyllä mä nautiin. Ja kyllä saa porukkakin nauttia siellä YouTubessa. Ai vittu. Nauttikaa vain täysillä. Onko?